No niin, näppis nyt 17 väylä Paltamossa, niin tää valittiin Golf Digest kenttärankingissa 18 parhaan joukkoa ja edelleen on tätä pikku lammikkoa tuossa vähän edessä. Niin tääkin vähän houkuttelee oikaisemaan tuolta. Miten sä sanoit, mikä voisi olla se oikea ratkaisu? No minä joudun maan pattikattava sullehan tää on taas. Pystyt oikaisemaan, miten luonto riittää. Niin, no, mutta sä vähän yrität koko ajan kannustaa mua oikaisemaan. niin, kun tämä on rahapeli. Elikkä fiksu lyönti olisi kuitenkin vaan tuonne maan puolelle. Niin, maan puolelta pikku proosi. No ei se kyllä. Minne se lähti? Oho. Hyvä on. Niin, mutta tästäkin vielä niin kuin omalla tavallaan, sulla on 150 metriä matkaa, niin Vesi aika pahasti. on. Et eikö pitäisi periaatteessa olla mahdollisimman Tuoltahan se kato, se veti se mummosi. Niin. Tuollahan se oli. Sinun pallosta vähän taakse. Eli mahdollisimman pitkälle avaus vaan tänne väylän oikeaan reunaan. Ei, no ei, tai tuohon. Niin. Kyllä se hyvin lähti kuule näppis. Niin mä menin vähän oikealle liikkaa. On se mitta varmaan hyvä. Joo. Ihan pätevä veto taas. Ei oo nyt. Vedetään nyt maassa maan tavalla sitten. Tästä voi tulla hyvää komediaa ainakin, jos ei On kyllä kaljulta lyönti. Tykkää. Ei hirveän paha. Oli se paras kontakti chipissä, mitä mulla on tällä viikolla ollut. Kovaa. Näin. En ollut hyvä. Mitä? Ratkesi vähän tulla tiillä jo aika paljon.